Sairauskis taas tosi pitkästä aikaa. Kuukausi meni yllättävän nopeasti ja mitä mä oikein tein sillä aikana, kun mä en kuvannut teille mitään, niin no tietenkin joulu oli. Ja olin itse asiassa äidin luona joulun ja tässä pientä kisuklippiä siitä uituksesta. Ja uusi vuosi meni ihan rennosti. Olen kotona ja menin keskustaan katsomaan ilotulitusshowta. Tässä pieni pätkä siitä teidän iloksi. Anteeksi, mitä kissa? Mitä sä duunaat? Heti kun kamera käy, niin heti tän täytyy tulla tänne hössöttämään jotain ihan omaa. Niin, pitääkö? Mutta Edi voi hyvin. Niin kuin aina. Joo joo. Oh my god, sä oot sähköinen. Sä oot supersähköinen. Mut en ala tässä höpöttelemään mitään koko vuoden meiningestä, että mitä tuli tehtyä ja mitä ei, mutta mietitään tätä tulevaa vuotta enemmänkin. Mä oon pitkästä aikaa taas opiskelemaan tässä samalla töitten lomassa, niin se on tää muutama vuosi menee siinä. Ja nyt täytyy tosi henkisesti varautua siihenkin, että tää vuosi tulee olemaan varsin hautajaisia täynnä. Olema vuosi varmaankin, että nyt on sen verran pahan aika monisukulainen, että se on vaan ajasta ollut kysymys. Mä en tuu näyttää tällä kertaa joululahjoja, koska täällä oli niin paljon semmosia yhteisiä ja henkilökohtaisia lahjoja, niin haluan pitää ne kerrankin niin kun joulun niin sanotusti yksityisenä. Kun kerta pitkästä aikaa tuli semmoinen olo, että no niin, nyt haluu pitää breikkiä, ettei nyt joka vuosi kerro niitä samoja asioita, että taas tuli joulu ja taas on ne
tietyt asiat, mitä tekee, ja tietyt ruuat ja niin edespäin. Mutta mä voin kertoa vaikka sit seuraavalla videolla, että mitä olen ostanut alennusmyynneistä. Olisi tosi kiva tietää, että miten teillä on mennyt uusi vuosi, joulu ja varsinkin nämä alkupäivät tästä vuonna 2017 vuoden alussa, että onko mitään jännää tapahtunut. Ja enemmänkin haluaisin tietää, että mihin kategoriaan haluaisitte, että tänä vuonna keskittyisin, kun mun kanavalla on kolme kategoriaa. On näitä höpötysasiaa, random vlogeja, sitten on opetusvlogeja ja myöskin pelivideoita. Et mikä näistä kolmesta kategoriasta on semmoinen, minkä te haluatte tänä vuonna olevan kanavalla kaikista eniten? No, mut ei tässä muuta. Mä tein teille uuden outron ja te saatte seuraavaksi ihastella sitä. Me nähdään seuraavassa videossa. Prauskiiiit!